sekä vaimoaan aseella ladatulla pistoolilla. Me päästiin sinne tapahtumapaikalle, niin tilannejohtaja siinä määräsi meidät sitten jakenottamaan koiran, eli Severin mukaan, ja sitten muut määräsi tukiaseen kanssa tukemaan tätä toimintaa. Sen lisäksi siihen tuli vielä tähän varsinaiseen kiinniottoon, niin tuli toinen partio siihen mukaan. Ei. No Severin tehtävä tämmöisessä tilanteessa on, että se on meillä yksi voimankäyttöväline. Myös sitten, että jos tulee sellainen tilanne, että se mies ei suostu tulee sieltä asunnosta tai mahdollisesti piiloutuu sinne asuntoon, niin Severin nenää käytetään sitten hyväkseen siinä, että se paikallistaa sen kohdehenkilön meille sieltä huoneistosta. Meillä on rappuun päästä sisäänpääsyä. Saisiko sille, että tonne näyttäisi valoa tai jotain, että saisi se ove auki? Tässä tilanteessa meillä oli siinä mielessä hyvä tuuri, että meillä koko ajan oli yksi partio, joka näki sinne asuntoon. Heillä oli myös tukiase siellä, mistä he näki tänne asuntoon. Ja siellä asunnossa tilanne oli ihan rauhallinen. Me oltiin varauduttu myös siihen, että mennään murtovälineiden kanssa sisään, mutta kun nähtiin, että tilanne asunnossa on rauhallinen, niin meillä oli hyvää aikaa odottaa sitten huoltomiestä. Mä oon koiran kanssa siinä. Ville saa olla ensimmäisenä, lähtee munkaan sisälle. Saat tukimiehenä, jos se syöksyy sieltä. Mutta jos joudutaan tekemään hätäpelastus, niin Ville ekana, mä tokana. Ja sä tuut sitten tarvittaessa kolmantena. Jos me hätäpelastaminen joudun tehdä, niin sit siinä on turha lähteä kaikkea itteensä tappaa. Nimenomaan. Päästään ykköskerroksiin, niin siinä vaiheessa otetaan puhelinyhteys, ei aikaisemmin. Tässä on vain. Severi paikalla. Paikalla. Tämä voi olla vähän pieni ärsyke. Niin voi olla. Otapa siitä sen verran kiinni, että tässä alkuvaiheessa varmaan häiritsee. Ja nyt se tottuu. Tämä tilannehan eteni sillä tavalla, että meillä oli koko ajan neuvotteluyhteys siihen mieshenkilöön. Eli meillä oli tämmöinen koulutettu neuvottelija, kuka kävi sitten keskustelua tämän mieshenkilön kanssa. No, taktiikka onnistui oikein hyvin, että me neuvottelija ammattitaitoisesti puhui puhelimitse tämän miehen sinne asunnosta ulos ilman asetta ja sen jälkeen lähdettiin tarkistamaan muuten sitä asuntoa. Tämä mies itsessään ei kertonut meille oikein mitään, että hän kiisti kovasti tämän asian, että asunnossa olisi minkäänlaisia aseita ollutkaan. Kertoi olleensa nukkumassa, mikä ei sinänsä pitänyt paikkansa, kun meillä oli koko ajan kaveri, joka katsoi ikkunasta sisään, että siellä keittiössä istuivat pitkän aikaa tämän naisen kanssa. Isäntä oli tommostella aseella siellä uhitellut itseänsä ja vaimoaan. Ja saatiin mies ulos asunnosta ja ase, sikäli mikäli se toimintakunto edes on, niin poliisi haltuu. Ja nyt siellä toinen partio selvittää tilannetta. Rullasta ei ole nyt tietoa. Vaimo oli saanut tämän pois. Sillä oli patjan alla. Joo. Mutta se on niin täynnä romu. Mä en ole ikinä nähnyt tommoista kämppää. Joo, ei ole hajukaan siitä haulikosta. Se mamma katsoi, ei tiedä näistä aseista mitään, niin ei se... Mä kysyin, että missä tää rulla sanoi, että ei hän tiedä, onko se ollut kiinni siinä, ei hän tiedä. Tän aseen lisäksi, minkä mä sain tältä vaimolta haltuun, niin ja sieltä löytyi yksi luvaton ase. Lisäksi tällä miehellä oli lupa haulikkoon, mitä ei asunnosta löytynyt. Mies oli kertonut sitten myöhemmin, että tämä haulikko on hänen mökillään. Sitten tutkinnan asiaksi jäi selvittää se, että pitääkö tämä tieto sitten loppujen lopuksi paikkaansa. Poliisiasemalla. Poliisiasemalla, siellä pidetään palaveri. Totta kai jokainen meistä välillä pelkää. Että eihän varmaan semmoista ihmepoliisia olemassakaan, kukaan ei koskaan pelkää. Että samalla tavallaan se luotti tai mikä ikinä sattuu meihin, mitä niin sanottuun tavalliseenkin kansalaiseen. Ja usein se on sitten, jos se pelko tulee, niin se tulee vasta sen tilanteen jälkeen sitten. Että sen jälkeen saattaa vähän aikaa niin kädet seikata tai jotain. Että olipas kova paikka, mutta itse siinä tilanteessa niin hyvin harvoin. Mä oon muutaman kerran ollut semmoisessa tilanteessa, että on joutunut varautumaan siihen, että mun on pystyttävä ampumaan jotain ihmistä. Onneksi en ole koskaan joutunut ampumaan ja toivon, etten koskaan joudukaan. Risteävää tietä pitkin tuli tämmönen auto, missä oli pelkät parkit päällä. Yritin sitten viittelöidä sitä avaamaan ikkunaa ja se ei ilmeisesti ihan ymmärtänyt sitä mun viittelöintiä. Ja yritän välttyä siltä, että mun tarvitsisi nostaa autosta. Näytäks mä jotenkin hassusti? Morjes!
Yritin sanoa sulle niinku, että aukaise ikkuna. I did try to say to you to open your window. Is that all the light you have in there? Start the engine, please. No, start the engine, please. Yes, that's what I was looking for. Keep the lights on when you're driving. Please blowing this. Thank you. Yes, thank you. Missä sä oot oppinut tommosen väärän englannin kieltä? Ihan. Sä yllätit mut ihan. Sujuva Lonto. Oli jo lähes tulko. Se onko sun toinen äidinkieli? No nyt se sammutti taas ne valot. No onneksi on siellä parkin pätkä. No on sinne parkki. Helsingistä tuli ilmoitus, että Kehä 3 on kääntynyt mahdollinen rattijuoppo Lahden väylälle kohti pohjoista ja ollaan tässä sopivasti hollilla, niin mennään tuohon moottoritielle vähäksi aikaa katsomaan, jos se sattuisi vaikka kotia kohti ole menossa. Tässä vaiheessa, kun me saatiin tämä ilmoitus tästä henkilöstä, me katsottiin sen auton tietojen perusteella, että kenelle se kuuluu se auto, niin mä epäilin heti nimen perusteella, että tämä saattaisi olla mulle tuttu kundi. En mä kyllä usko, että se voisi. No, mistä sitä ihmiset tietää? Me laitettiin auto siihen Korson ramppiin niin, että me nähtiin se pohjoiseen menevät kaistat kunnolla ja ei ollut toi. Vitsi varmaan oli. Tuo oli toi Passat ja se oli ulkomaankilvis. Oliko? Sitten se oli toinen. Ja Korson liittymän ohitti just tää hätäperä. Seilaa ihan mitä. Ja seilailee tätä kaistaa pitkin. Et vaikuttaa 241. On tää kännissä. Joo. Vitsi, On kunhan ei kännissä. aja pihalle. Autaa. Kato miten menee. Herra jestas. Ja ajaa 1,5 kaistaa. Yritetään saada tähän, onko tää nyt 4. etappi tai mikä tää on tää levike, niin siihen stoppiin. Jos ei saada, niin ilmoitellaan. Ja ei ainakaan toistaiseksi reagoi millään tapaa. Ajaa 2 kaistaa. Meinaa vetää lepikkoonkin välillä. Ja meillä on pysäytysvalot ja vilkutellaan valoja, mutta ei reagoi millään tavalla. Niin. Jos tää ei oo ratti, niin ei oo mikään. Ja tähän Keravan liittymän kohdille todennäköisesti pysähtyy. Nyt on 500 metriä näyttänyt vilkkua, mutta nyt laittoi stopi. Tai ei vielä. Keravan liittymässä pysähdyksissä. No me tarvittais kyllä apuja tähän näin, kun meillä ei ole kuljetuskapasiteetti ollenkaan autossa. Ei jos sustakaan uskon. Ei mitään. Hönkäsekö tuohon? Kunnolla. Puhalla kunnolla. Ei oo todellista. 3,3. Pitääkö tää nyt tossa kunnossa mennä saatana auton rattiin? Me joudutaan tekemään vähän peliliikkeitä ton koiran. Sieltä tulee toi Janne Parti. Ai ne on tulossa. On tulossa jo. Tämmöisessä kunnossa ihmiset voi ajaa auttaa, kun ei meinaa pysy pystyssä. Voi. Mikä pistää miehen ajelee tommosessa päreessä? No aivan. Sanopas se. Pitää lähteä himaan. Eikä nyt helvetti voi ottaa taksia. Halvemmaksi olisi tullut sekin. No ehkä se selvittää vähän päätä, kun on pikkasen viileessä. Pannaan nyt sut tonne autoon ensimmäisenä. No saanko tosta? Hyvät jaloilla pysyy. Okei. Kokeillaan puhalluttaa, jos se onnistuu. Ei varmaan on. Ei se mikään usko. Ihan turha. Järvenpään partio tuli auttaa meitä ja vie sen meidän poliisiasemalle, josta se edelleen viedään verikokeeseen. Et sitä on ihan turha puhalluttaa, se on niin kännissä, ettei se pysty edes puhaltamaan tuohon meidän tarkkuusalkometrilaitteeseen. Nämä on näitä niin irvikuvia, mitä tuolla pahimmillaan liikenteestä löytyy. Yllättävän kylmä yö ollut ja sitä epäiltiin, että olisi ollut hiljasta, mutta
sit loppujen lopuksi tästä tulikin melkoisen vilkas syöttö. On ollut vähän kaikenlaista keikkaa. Pyssykeikkaa ja sitten tää rattijuoppo tässä aamutuimaan, niin jäi päällimmäisenä mieleen siitä. Että varsinkin tää rattijuoppo niin oli kyllä ihan todella poikkeuksellisen kovat lukemat puhalsi. Ja en muista vähän aikaa nähneeni, että jätkä kahta kaistaa ajaa ja